Hei kaikki, nyt käymme läpi Canada Sauna Labin Ike-saunan. Tässä suihkutilat. Tällä puolella on 2 eri saunaa ja sisäilmakylpy. Ensimmäinen sauna on 5 ihmisen sauna, jossa lämpötila on 82 celsiusta. Vedessä on tammi- ja koivunlehtiä, joissa tulee hyvä tuoksu. Toinen sauna on 6 ihmisen sauna, jossa lämpötila on 68 celsiusta. Saunassa on vesilampi ja 3 kiuasta. Täällä voi myös makoilla. Todella rentouttavalainen. Tässä on sisäilmakylpy, jossa erilaisia yrttejä tuoksua varten. Täällä tuntee hellan lämmön. Ja tietenkin toisellakin puolella on jääsauna. Ihanaa. Kiitos kovasti kun katsoit videosarjan. Kommentoi jos haluat lisää tämänlaista sisältöä.